Moikka! Mä oon Niina ja mä oon ollut Mannerheimin lastensuojeluliiton perhekummina nyt muutaman vuoden. Mä lähdin mukaan, koska mä tykkään lapsista ja lasten kanssa touhuamisesta. Ne on aika hauskoja veijareita. Ja mulla ei ole omia, eikä mulle tule sen takia lastenlapsiakaan, niin mä ajattelin, että tää on hyvä tapa tutustua uusiin ihmisiin. Ja mun mielestä niin tämmöiselle aikuiselle ikääntyvälle tekee ihan hyvää, että rikkoo näitä omia kupliaan ja tutustuu ja on tekemisissä semmoisten ihmisten kanssa, jotka elää vähän toista aikaa elämässänsä kuin mitä mä itse tällä hetkellä. Kun me tavataan mun ystäväperheen kanssa, niin me tehdään semmoisia asioita, mistä lapset tykkää. Tänään esimerkiksi on suunniteltu, että mentäis leikkikentälle leikkimään, paitsi jos sataa, niin sitten mennään varmaan Seinäjoella kirjastolle. Siellä on tosi kiva lastenosasto, niin me mennään sinne. Tähän perhekummitteluun kannattaa lähteä mukaan. Tämä on tosi mukavaa ja tässä ei tarvitse olla mikään ihmeihminen. Ei tässä tarvitse kasvattaa ketään eikä tässä tarvitse tehdä mitään ihmeellisyyksiä. Riittää, kun on sen verran joustava pää, että jaksaa leikkiä ja ehkä joustava polvekki auttaa siihen jonkun verran. Jotenka ota selvää vaikka nettisivuilta ja lähde mukaan. Suosittelen. Perhekummitoiminta on tarkoitettu perheille, jotka kokevat, etteivät jaksa arjessa yksin ja tarvitsevat lisäkäsiä arkeensa. Toiminta voi olla muun muassa yhteistä tekemistä arjessa, kuten ulkoilua, pelailua, uimassa käymistä tai arjen askareiden tekemistä tai vanhemman vertaistukena olemista. Perhekummi voi toimia perheelle myös varamummina. Tärkeintä toiminnassa on yhdessä oleminen. Perhekummiksi sopii kaikki, jotka haluavat antaa omaa aikaa lapsiperheiden hyväksi. Jokainen perhekummi saa koulutuksen ennen toiminnan aloittamista ja MLL-koordinaattori on tukena koko matkan ajan.